Niin niin. Katsotaanhan muutaman tunnin päästä uudestaan. Nään tohon vähän pitelemään nyt muutaman tunnin tauko jo. Tai onko se nyt edes tauko, kun ei oo päässyt aloittamaan. Mutta muutama tunti katsotaan ja kokeillaan uusi yritys. Sateella nyt ei niin väliä, mutta nuo salamat vähän kuumottaa, niin ei kehtää lähteä järvelle pelleille. Katsotaan vähän myöhemmin. No niin, otetaanhan uusi yritys. Pari tuntia on tässä nyt kulutettu aikaa ja nyt näyttäisi keli hyvältä. Salamonin vaara edelleen on tossa, mutta otetaan se nyt pien riski. Ei näytä niin pahalta kuin aamulla, niin jatketaan tosta vesiltä. Ukkosesta selvitty ja nyt on uudet spotit. Nyt ei oo täällä ei oo käyty. Pistetään AV-enkät uusiksi. Toivottavasti. Ja luodataan ja livellä etitään kaloja. Katsotaan, saadaanko jotain kaloja videolle, mutta aika siistiä. 6 oltiin aamulla jo rampilla, mutta ukkonen yllätti. Joo, piti kääntyä kotiin. Kyllä. Nyt uusi yritys. Ei oo koskaan se. Kilo! Se on 800 aina. 800. Ei. Ei ihan oo. Ei, nyt on mennyt kilo. Ei hyvänen aikaa. 800 ainakin. No onhan tuo nyt hyvänen aika. Onko se meidän mittamissa? Tuo on mun enkka. No on varmasti. Se on mun jikinen. Aika kiva. Tuo on mun jikinen. Vitsi kun ei ota toi toinen. Mikä jiki sulla on? Joo, toi on kova. Heitäpä tolle, jos se tohon sun jikiin ottaisi. Ei saakeli. Veikkeet jas. Aika kiva. Se tuli Se otti nätisti kiinni. Ja nyt oli niinku eka kerran se, että ave ei tullut niinku suoraan vaan. Se on mun jikinen kakala. No on ihan varmasti. Eikö oo kilo? Ei. Lähet. Mä katsotaan saaks tolle vois tohon tarjota perää heti toisiinsa. Nyt tulee. Ota. Ei tää ei ota mulla. Tää ei ota tohon mun jikiin. 4/3 ahve. Melkein kilo. Mitä se oli? 960? Joo. Komea. Mä sanon, että oota. Nyt on kilorikki. Ja reilusti. Minä heität seuraavan. Onko kilorikki? On. Vitsi mitään vielä. Mövettikö Otahan sitä hei samaan tien. Ei tauti. Mulla on tässä tää kuvaus päällä, niin, niin ei paljasteta kalapaikkoja, mutta hän kertoo, että ollaan luodattu aika monta tuntia jo nyt ja ei mitään löydetty. Nyt on 2 yli 40 kalaa peräkkäisillä heitoilla. Ja nyt näyttää siltä, että saattoi tulla kiloahven tuossa Lasselle. Tänään rikotaan ennätyksiä nimittäin. Ihan oikeesti. Ei hyvän aikaa. Mitenkä se on sinne sotkeutunut? Vitsi. Aikamoista. Tää on ihan älytöntä. Nyt on, joo. No niin. Käännäpä vähän noin, pyöristää selkää. Onko vähän hieno kala? Katsotaanpa ihan tähän videolle tosta heti, että tavallaan, että menikö, putoisko apina pois selästä. Löyttiinkö paikkaa? Oota. On pakko olla. Mitäs puntari sanoo? Se on kilo 25. Mä ajattelin, että on pakko olla kilo. Ihan tosta käsipäivää. Onneksi on. Hei, puhelimella kuvataan. Joo.
Siinä on komeeta ahventa. Kilo 25 ja kilo 25 ja 960. Mahtavia kaloja. Aika jörmyntäinen. On 45 senttinen on. Se on vaan vitsi, kun se on tuolla pohjassa nyt kiinni, niin mä en tiedä, nähdäänkö sitä. Kala menee jo tuolla. Tätä me ei kyllä saada tuon niin kovassa liikkeelle. Vaihdetaan spotteja. Ei oikein enempää kaloja löydetty, niin vaihdetaan toisille paikoilleen. Katsotaan tuleeko onnistumisia. Ihan hyvät kalat kyyvis. Pari semmoista kiloahventeja. Niin. Joo, ei enää happimyrkytys pysy. Mä huomaan, että se kuvaa. Niin. Joo. Heitä. Oota. Heitäpä tuossa on aika isoja ahvenia. Oh. Kato toi suunta. Kato suunta. Oho. Vähän tonne 15. Eivät mitenkään noteerannut tätä. Sinne just. Mä vähän peruuttelen tässä ja pakittelen. Tuonne menevät. Aikamoisia jöllejä. Joo. Hei. Tossa ne on pohjassa. Tossa. Tuossa. Siinä. Ihan hyvä. Siitä vaan alas. Tässä tulee takaisin. Siinä on keulista pienempiä ahvenia. Siitä. Kato. Aika jörmyä. On. Ellei oo sitten jotain lahnoja. Ei, kato, eivät noteerannut. Joo. En tiedä mitä vielä. Nyt! Tää on kölli. Koko ahven. On. Hei, nyt. No en tiedä, mutta On hirveä ahven. oi vitsi, mitä kaloja. Ei nyt äkkiä. Ei vitsi. Kiloahve. Mikä tää reissu on? Siis tää on ihan jäätävän kokoinen ahve. Se on päivä iso. Ei hyvänen paikka. Se on päivä iso. Eikö se ole kaikki? On kaikki oli iso. Mihin ne meni? Vitsi kun keulista ei oo. Mikä tää reissu on? Saisko sen keuliksen? Mä en tiedä, tää on ihan usko. Mihin ne meni ne kalat? Mä ettäisin, että tossa. Nyt on oikeesti iso. Joo, ota. Hemmettiä täällä huuko tapahtuu. En mä tiedä. Tää on iso ahve. Nyt on iso ahve. Nyt on oikeesti iso ahve.
Kato, ei tuu mihinkään. Ei tuu mihinkään. Nyt on 1,5 kiloa. Niin on. Kestä. Yritän vaan varovasti kuitenkaan mennä. Kauemmin. Onko se ahve? On. Tää on ahve. Eikä... Mä en tiedä mitä mun pitää edes tehdä. Joo. Ei sitä voi väkisin, mutta... Kauemmin se pyörii. Tää on ihan hirveän kokoinen. Tää on ihan hirveän kokoinen kala. Kato. Miten voi olla, että... Tää on ihan jätti ahve. Älä irtoo. Saas vaan haavia. On pakko olla 8. Ihan järkku ahve. Ota. Nyt tulee. Hei. Se 1,5 kiloa rikottiin tänään. Se rikottiin tänään. Ei vitsi mikä reissu. Kilo 330 ja 47 senttiä. Enkät pistettiin uusiin lukemiin. Sitten tullaan reilu 40 ahvenia, tullut useampia muitakin. Sanohan Lasse nyt, että miten tää reissu nyt meni? Tää on ihan mielisairas reissu. Eka tuli mitä se oli, 42 senttiä, 42. 5 minsaa 41,5. Sitten pitkät luotailut. Monta tuntia myöhemmin niin eka tuli toi 40 ja heti perään sait sitten Niin tää 41 itse asiassa 41, joo. Nyt on 47. 41 ja 47. Kahdet hienot kalat mieheen. Enkät parannettiin. Molemmat paranti jiki-enkkaa. Ei tule enää selvää sanaa. Joo, ei. Joo, nyt lähdetään rantaan. Ihan sairas reissu. Ei kyllä. Ei sanattu suusta. Tää on ihan älytöntä. Ihan uudet paikat. Ei oo käyty aiemmin noita kalastamassa jikillä ja tämmöiset kalat, että ei niinkun Mitähän tässä enää edes sano? Nyt Keli oli hyvä. Päästettiin aamulla ukkosta, odotettiin ja keli oli hyvä. Olosuhteet, kala oli syönnillä. Kyllä. Monta lämmintä päivää, nyt vähän tuli matalaa painetta. Niin kyllä. Kalahajunen keli. Nyt me lähdetään nukkumaan ja syömään. Hyvä.